se on perjantai ja tulin töistä pikkusen. No aikaisemmin, että 13.15 taitaa perjantaina minulla aina päättyä työaika, mutta yleensä se ei silloin käytännössä pääty. Mutta tulin tänään jotain kolme aikaan tai varttia vaille kolme olin kotona. Kaupan kautta on leivontahommiin ruvettava, kun tuli entinen koulukaveri, lapsuuden ystävä, täyttää pyöreitä vuosia ja pyyti. Aikaisemmin oli jo puhetta, että leiposinko hänelle täytekakun, ja minähän lupasin. Niin sitten nyt tietysti mansikka tai ei varsinainen mansikka-aikakaan enää, mutta kuitenkin vielä mansikoita saa, niin mansikkakakkuhan siitä tulee. Siellä on jo kananmuna, tulee iso kakku, niin 9 kananmunaa ja sitten tulee 4 desiä sokeria. Sitten teen gluteenittoman, eli pelkästään perunajauhoon sen pohjan. Gluteenittoman tein ja laktoosittoman. Niin pohjaan tulee perunajauhoja ja leivinjauhetta, vaniljinisokeria. Ja sitten täytteeseen tulee rahkaa ja kermaa. Kostutukseen käytän nyt tätä Eila-maitoa, laktooston maitojuoma. Rahkaa ja kermaa ja kuohukermaa vatkattua vatkaan kermavaahdoksi ja sekoitan rahkaan ja sitten siihen tulee raastettu limeen kuori ja vähän ehkä puristan limeen mehua ja sitten tavallisen sitruunan mehua tai en, kunhan maistelen. Riippuu vähän miten voimakkaita nuo limeet on. Ja sitten mansikoita. Ja sitten minä teen taas tällä liivatteella, kun se on huomenna sitten juhlapäivä ja kuljetuksen ajankin sen täytyy sen kuorrutteen niin koossa pysyä, niin se paremmin pysyy, kun laittaa liivatteella. Samaten väliin, kun tulee täytettä, niin sen kun laittaa liivatteella, niin se pysyy koossa, ei litisty. Siinäpä on sitten kananmunat ja sokeri vatkattu vaahdoksi ja ruvetaan siivillä läpi lisäämään perunajauhoja, joihin on sekoitettu leivinjauhe. Ja maltti on valttia, että perunajauhon kanssa on oltava rauhallinen, ettei tule niitä paukkuja. Jauhot on nyt sekoitettu ja aika tasaisesti onnistuin. Täytyy vielä vähän aikaa hämmennellä. Uuni on lämpimässä 175 astetta. Ja sitten minä paistan niin kuin uunipellillä, niin kuin torttupohjat paistetaan, nuo kääretorttupohjat. Ja paistoaika on suurin piirtein semmoinen 20 minuuttia, kun ne on sen verran ohuvia. En ole vielä päättänyt, kahtokaapa miten kauniisti aurinko paistaa. Vähän on ollut semmoinen vaihteleva sää, että välillä on tullut vettä ja välillä on ollut pilvistä ja välillä on ollut hyvin mustia ukkospilviä, mutta ei ole tänään en ole kuullut. Ukkosta eilen oli torstaina aamupäivällä kirkonkylällä Tuusniemellä niin kova ukon ilma, että ihan kun olisi ollut keskellä jotakin valtavaa ilotulitusta, räjähdyksiä ja paukahuksia ja ikkunat tuntui, kunnantalo ylimmässä kerroksessa tuntui, että ikkunat halkee, kun välillä räsähti niin kovasti. Mutta ei sähköt ei käynytkään poissa. Eikä mitään muutakaan. Kaatamalla tuli vettä niin paljon, että varmaan näytti, että 5 tai 10 senttiä lainehti teillä, kun ei oja katuun nuo viemärit, ei kerennyt vettä. Mutta täällä päin ei ollut niin paljon satanut eikä ukkostanut, mutta jatketaanpas kakun tekkoa. Uuni on tosiaan päällä ja sitten minä paistan. En paista kiertoilmauunilla, niin paistan aina pellillinen kerrallaan. Tähän menee 2 pellillistä, kun niistä saa niin kuin 4 levyä sitten, kun ne halkaistaan. Että saan mahtumaan tuohon kupuun. Sillä aikaa, kun pohjat paistuu, niin tehdään täytettä. Siinäpä ensimmäinen pelti odottaa uuniin pääsyä.
Siinäpä on jo sitten kerma vatkattu vaahdoksi ja siihen sekoitin ne rahkat, maustoin sokerilla ja vaniliinisokerilla. Ja sitten raastoin tuon limen, tai kolmen limen kuoret. Lime sopii hirveän hyvin mansikan kanssa, jos ette ole koskaan kokeillut, niin suosittelen. Eli siihen tulee raastettua, limeen raastettua kuorta ja sitten puristan limen mehua kans tuohon täytteeseen. Ja minä pistän hetkeksi tuon kermarahkaseoksen kylmään ja sillä aikaa käyn noiden mansikoiden kimppuun. Toinen pohja on jo paistunut ja toinen on just para-aikaa uunissa. Sittenhän tähän tulee se liivaten, niin minä lisään sen ihan viimeisenä. Nyt siellä jo sattaa vettä. Pimeen ihan hirveästi tekisi mieli valot laittaa sisälle. Kyllä tässä näkee mansikoita putsata. Hirveän hyviä tuoreita, tänä aamuna poimittuja paikallisen tuottajan, eli tuusniemeläisiä mansikoita. 3,5 euroa maksoi tuommoinen 500 gramman rasia. Oikein hyviä on. Mansikat tuli putsattua ja sitten minä pilkoin ne pieniksi kuutioiksi valtaosaan ja jonkun verran jätin sitten koristemansikoiksi. Ei ole tarkoituskaan tehdä sellaista perinteistä mansikkakakkua, jonka koristeena on se päällinen täynnä kokonaisia mansikoita, osittain johtuen siitä, että tuo, kun tulee niin iso kakku, niin se kakkukuvun kansi ei sovi kiinni, jos siinä on vielä tuommoinen reilun sentin korkuinen kerros noita mansikoita, mutta minä teen niistä viipaleita ja sitten laitan mansikan lehtiä sinne vielä koristeeksi kaveriksi, mutta katsellaan sitä myöhemmin. Nyt tämä kuutioidut mansikat sekoitetaan siihen rahkaan. Kermavaahto seokseen. Pitää ihan näyttää, varmaan ehkä huomenna teen taas puutarhakierrosvideo, mutta näyttää näitä värjehehkuja. Loppukesästäkin, kun nuo leimukukat on nyt täydessä kukassa ja siinä on 1, 2, 3, siinä on itse asiassa 4 värisävyä sinistä ja sitten tuommoista vaalean lilaa ja vaaleanpunainen. Ja nyt taas paistaa välillä aurinko. Vähän on ruvennut tuulemaan. Välillä oli kovempaakin puuskittaista tuulta, mutta kyllä Suomen luonto on kaunista. Sinne vaan sitten sekoitin kaikki limeen raastetut kuoret ja kuutioidut pienityt mansikat ja sitten laitoin kolmen limeen mehua tähän puristin, mutta en laittanut ihan kaikkea, että ehkä 1,5 limeen mehua. Sitten tietysti sokeria ja vaniliinisokeria oli siinä mausteena jo. Ja tämmöiset heinäkuun lopun hautovat säät ja vielä vähän niin kuin olisi ukkosta ilmassa, niin kaikki elintarvikkeet tahtoo pilaantua, varsinkin maitotuotteet, niin sen takia pidän tätä välillä kylmässä, että nyt laitan taas kylmään siksi aikaa, kun valmistan tuon pohjan siihen kuntoon, että pääsee täyttämään ja sitten laitan sen liivatteen lehdet likoamaan ja varmaan minä laittaisiko 8, ainakin 8 liivaten lehteä laitan. Eli liotan ensin kylmässä veessä ja sitten, kun ne on kunnolla liuenneet, niin puristan liiat vedet pois ja sekoitan pieneen tilkkaan kuumaa vettä ja sitten sekoitan tähän täytteeseen. Ja silloin täytyy kaikki muu olla sitä vailla valmis, että alan vaan koota sitä kakkua. Tavallista sitruunaa en nyt laittanut sitten ollenkaan. Nyt on kakkupohjan palat tai nuo levyt leikattu sopivan kokoiseksi ja sitten olen kostuttanut ne sillä laktoosittomalla maitojuomalla ja nyt sitten liivatteen kanssa olen jo laittanut tähän
seokseen ja nyt sitten rupean vaan tekemään kerroksia. Kaksi siinä on jo, katsotaan saanko 4 vai täytyykin jättää 3. Siinähän se nyt kakku on valmiina. Toivottavasti säilyy ehjänä Juankoskelle asti. Se on tämmöisellä helteellä kotioloissa, niin, tai ei nyt ole hirveä hellekään. 23 ja 24 on ulkona ja saman verran vähän enemmän täällä sisällä. Pitäisi olla kylmät, viileet huoneet ja sitten nyt ei kerkiä tämä kakku olemaan kylmässä yhtään, kun lähden tuota viemään sinne. Mutta kyllä siihen sen verran pistin vielä tuohon pintakerrokseen hyytelöin tuota liivatetta, että kyllä se ainakin luulisi, että kasassa pysyy. Ja makuuhan se on tärkeä ja voin kyllä vakuuttaa, että on hyvää makuusta.